Siiri, missä sä olit se eilisen tunnin jälkeen, kun mä en nähnyt sua? Ja miksi sun käsi on kipsissä? No mä tipuin sillä tunnilla eilen, niin Nallen selästä. Sieltä kuului joku kauhea karjastu tai joku. Niin sit mä tipuin ja mun käsi murtui ja mulla on 2 kuukautta ratsastuskieltoa. Oi ei. Ja sit mä näin, kun se vitsin Sandra ja Moona siellä hekotti siellä kentän laidalla. No, ne sen varmaan teki. Jompikumpi niistä ihan varmaan karjas. Niinpä. Mut mun pitää mennä siivoon karsinat. Mitä? Murtuuko sen Siirin käsi oikeesti? No siis näköjään. Me ehkä ollaan ongelmissa, jos Siiri kuuli, kun me hekotettiin siellä. Jep. Hei luuseri Siiri, venaa! Mitä nyt taas? Kuin sun kätes on murtunut? Niinpä. Vai onko se niin luuseri, että sä kaaduit tyyliin jossain koulun käytävällä ja sit sun käsi murtui, kun sä oot niin kömpelö? Niinpä. Ihan oikeesti, voitteko se lopettaa? Miksi me ei vaan voitais olla kavereita? No kun me ei tommosen luuserin kanssa olla hengaamassa sekuntiakaan. Siis niinpä, mitä sä oikein luulet? No jaha, tuli harvinaisen selväksi, että et tykkää musta. Niin, sitä mä ollaan koetettu vihjellä tää koko aika. Mun pitää nyt mennä harjailemaan Ramboa. Oha, no mut mun pitää mennä nyt harjailemaan senioria. Siiri, eikö siis Moona? Mä tiesin, että toi hoitaa senioria. Jep, hei, vähäks täydellinen hoitohevonen sulle, koska seniorillahan ei oo vielä hoitajaa. Ha, tosi hauskaa Moona. No mut hei, me tästä lähdetäänkin. Sandra, ihan oikeesti nouse nyt sieltä maasta ylös, vai onko säkin tommonen samanlainen luuseri? No joo, mut mennään nyt. Mä en halua olla ton hajussa enempää. Sit vaan taloimme ja sit mä vähän rupeen harjoilemaan. Niin seniori, sä oot ihanaa. Mä en tiedä, miksi näin 2 vihaa sua. Sitten mä vaan käyn viemässä sen seniorin harjakin. Hei, kato Siiri ei enää missään. Katos tää. No niin senior, sit mä otan vielä tän riimun sulta pois. No niin, sit sä pääset hetkeksi vapauteen. Juokse ja pois ja kauas. Sitten mä tän riimun vielä tähän maahan näin. Nyt lähdetään Moona. Joo. Missä senior on? Mitä? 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 Miten se on päässyt karkuun? Mitä et Onni? Turha vaiva, mä sain senioria kiinni. Kiitos Emmi. Eipä mitään. Oo ensi kerralla tarkempi, että tyyliä sitä riimua silleen ja löysälle. Joo, mä tuun hakeen sen. Senkin pöhkö, mitä sä karkasit noin? No niin, ja sitten takas tarhaan. Niin sit laitais kaikki foiri siihen. Tai puolet. Sit tulee tarpeeksi liukas. Joo, oho, vahingossa meni koko ämpäri. Nyt on ainakin tarpeeksi. Hei nopea, Siiri tulee. Meidän pitää nopea lähteä. Joo. What? Miten just mun kohdalla sattuu olla matto, joka on täynnä fairia, just sen edes on lantakasa mukamassa. Tää ei voi olla sattumaa kyllä. Mulla kyllä käy eli välillä vähän Siiriä kyllä sääliksi. Miten sulla voi käydä sitä sääliksi?
Mä kuvasin toi ja mä lähetän tän mun Instaan. Tai tallin Instaan. Ja sanon, että kattokaa meidän nuorin tallityöntekijää. Okei. Hei sinä sinitakkinen, voiko sä auttaa mä laittaa hevosen kuntoon? Kun mä oon ekaa kertaa ratsastais, niin mä en ihan osaa. Joo, totta kai mä voin. Ekaksi pitää hakea harjat, mä voin hakea ne. Hei Siiri! No mitä Elli? Sun pitää nyt mennä kauppaan mennä ostaa niitä Fatserin uutuusjätskejä. Miksi? Koska mä haluan, että Vilma tulee meille tänään yöksi. Mun piti auttaa yhtä aloittelijaa laittaa se hevonen kuntoon. Ihan sama, nyt menet kauppaan. Tai muuten mä kerron, mitä sun äidille kävi. Joo, okei, mä meen. Hähä. Mitä Siirin äitille siitä on käynyt? En mä saa kertoa sitä. Okei. No niin, tässä on sulle Risto harjapakki. Mut mun pitää hakea lompakkoa ja lähteä kauppaan. Pyydä jotain muuta tyyppiä vaikka auttaa sua laittaa sitä kuntoon, koska mä en nyt kerkeä. Heippa. Okei. No niin, jos tässä ei ole tarpeeksi, niin mä en kyllä enää lähes kauppaan. Ja oli pakko ostaa niitä edes purkkaa, ettei niiden hampaat mene ihan. Ai niin, nyt mulla on enää tää sohva, koska se mun sänky yritti antaa sille vitsin Ellille. No, kai mä nyt näilläkin tässä pärjään. Elli, mä jään ottaa sua tähän. Joo, ok, mä käyn kysyn Siiriltä. Siiri, missä ne sun ostamassa jutussa on? No hei, ne on siellä keittiön pöydällä. Menkää itse hakee. Aha, okei. Eihän Siiri nyt ostanut melkein mitään. No, ei niin.